Taija Pekkarinen ja Eve Koljonen, teillä on tulossa jo toinen kerta Ahvenanmaalla maailmankiertojen turnauksessa. Milläs mielellä, Taija, lähdetään tällä kertaa valloittamaan maailmankiertoja Ahvenanmaata? Ihan hyvällä mielellä, että siinä on mukava lähteä haastamaan hyviä joukkoita, että ihan varmasti niin kuin hyviä pelejä saadaan siellä. Mitä Eve jäi oppia eniten viime vuoden käynnistää karsintaturnauksesta? No siellä ei ainakaan paljon varaa omia virheitä tehdä, että pitäisi pitää semmoinen perusvarma peli siellä, että ne ei vastustajakaan ei kyllä kauheasti omia virheitä tee. Miten te olette saanut tänä kesänä sitten homman kulkemaan tällä kotimaisella BMW Pro Tour -kiertueella? Ihan kohtuullisen hyvin, että meillä nyt on tämä viisi ja vähän kirottu näköjään, mutta kohtuullisesti, että vähän alkukesää harmittaa, kun Evellä oli vähän jalkavaivaa, niin sitten ei ihan päästy heti alkukesästä reinaa kunnolla, mutta siihen ei ihan hyvin. Mitä toiveita Eve teillä sitten vastustajan suhteen Ahvenanmaalla? Sanoinko semmoista aika peruspeliä pelaava, semmoinen perus, joka torjuu ja näin, sellainen. No mistä sitten unelmoitte Ahvenanmaan turnauksen suhteen? No tietenkin, että saadaan tiukka hyvä matsi ja mahdollisesti jopa voitto, että sitä tietenkin lähdetään tavoittelemaan, vaikka olisi kuinka kova vastus. Oikein hyvää viikkoa ja toivottavaa, että monta peliä pääsitte pelaamaan sitten Maarianhaminassa. Kiitos.